No niin, nyt kello on 1, joten aloitetaanpas. Hyvää päivää kaikille ja tervetuloa Value Framein webinaariin. Tämän webinaarin aihe on Value Framein etusivut, työpöydät ja widgetit. Ja minun nimeni on Milla Vainio ja minä toimin Value Framein ratkaisukonsulttina. Ja tässä webinaarissa on myös mukana kollegani Minna Hackman, joka tulee toimimaan moderaattorina. Käydäänpä sitten läpi webinaarin agendaa. Alkuun käydään läpi etusivun, työpöytien ja widgettien käyttötarkoitusta. Sitten käydään läpi eri roolien työpöydät ja widgetit, joten miten voidaan rakentaa eri käyttäjäryhmille omat työpöydät ja minkälaista widgettiä niihin voidaan lisätä. Sen jälkeen siirrytään oman työpöydän tekoon, niin näytän demon kautta, että miten näitä omia työpöytiä pystytään lisäämään. Sen siirrytään yleisten työpöytien tekoon ja hallinnointiin, niin tosiaan pääkäyttäjät pystyy luoda tämmöisiä yleisiä työpöytiä ja sitten niitäkin pystyy hallinnoimaan. Lopussa käydään läpi kysymyksiä, niin tässä webinaarissa löytyy tämmöinen kysymyslaatikko, mihin voitte lisätä kysymyksiä, niin käydään ne sitten kootusti läpi tuossa lopussa. No niin mitäs nämä etusivutyöpöydät ja widgetit on? Niin etusivu on siis se ensimmäinen sivu, kun kirjaudutaan Value Frameen, ja etusivu koostuu vapaasti määriteltävistä työpöytänäkymistä. Ja tosiaan pääkäyttäjä pystyy näitä itse luomaan ja hallinnoimaan, mutta yleensä käyttöönoton yhteydessä niin käydään läpi näitä työpöytiä ja luodaan semmoisia, jotka sitten palvelevat yrityksen tarpeita. Ja työpöytien ja widgettien tarkoitus on se, että käyttäjät saavat nopeasti näkyviin tietoja eri paikoista järjestelmästä. Niin esimerkiksi heti kun käyttäjä kirjautuu sisään, hän pääsee ensisilmäyksellä tarkistamaan tehtäviä, notifikaatioita, resurssointeja, kalenteria ja avainlukuja eri raporteista. Ja widgeteillä pystytään myös ohjaamaan käyttäjän tekemistä, ja käyttäjä sitten näiden widgettien avullakin pystyy tarkistamaan, että mitä pitäisi tehdä ja milloinkin. Ja näitä voidaan hyödyntää hyvinkin näissä projektipäälliköillä. Voidaan nostaa widgetteihin näitä projektihallinnan notifikaatioita. Ja hyvin rakennettu etusivu helpottaa käyttäjien työtä sekä omaa työtä. Esimerkiksi pystytään tuoda widgetteihin tämmöisiä suosikkihakuja, niin päästään sitten suoraan tästä etusivulta vaikkapa raporttiin, johon on tallennettu suosikkihaku. Sitten vielä näiden etusivujen ja työpöytien hallintamisesta. Niin kaikki nämä työpöydät, niin se periaate on se, että käyttöoikeudet rajaavat, mitä työpöytiä ja widgettejä käyttäjä pystyy tarkistamaan. Niin esimerkiksi peruskäyttäjäkäyttöoikeusryhmä näkevät vain heille määritetyt työpöydät, ja yleensä myös widgeteissä pystyvät tarkistamaan vain omia tietoja, että ei välttämättä koko yhtiön tietoja. Ja työpöytiä pystytään määrittämään rooleittain, niin kuin aikaisemminkin mainitsin, niin tiettyjä widgettejä pystytään hyödyntämään projektin hallinnassa, niin voidaan luoda tämmöinen työpöytä, joka on tarkoitettu sitten projektipäälliköille. Ja tosiaan pääkäyttäjä pystyy hallinnoimaan yrityksen yhteisiä työpöytiä, ja sen lisäksi jokainen käyttäjä pystyy tekemään oman työpöydän tai useitakin, ja sitten käyttöoikeuden puitteissa pystyy lisäämään näitä widgettejä omalle työpöydälleen. Ja jokaisessa widgetissä löytyy
omat asetukset, jotka vaikuttavat siihen, että mitä dataa tuodaan sinne widgettiin. Yleensä nämä asetukset ovat, että onko se sitten, tuodaanko niin kuin omaa tietoa widgettiin, jonkun tietyn henkilöryhmän tietoja, tai sitten koko yhtiön, tai jos on moni yhtiökanta, niin sitten voidaan myös yhtiöittäin näitä widgettiä rakentaa. Ja myös yleinen asetus on se tarkasteluajanjakso, mitä voidaan määrittää. Sitten voidaan mennä itse demoon. No niin, nyt teillä kaikilla pitäisi näkyä value frame, ja tämä on varmasti kaikille aika tuttu näkymä. Niin heti kun kirjaudutaan tänne value frameen, niin jos ei muuta ole määritetty, niin tämä on, tullaan tänne etusivuille, missä löytyy nämä työpöydät ja widgetit. Ja näitä työpöytiä, niin kuin aikaisemmin mainitsinkin, niin pystytään rakentamaan rooleittain. Niin tässä minun demossa esimerkiksi löytyy tämmöinen työpöytä kuin kalenteri ja tehtävät, niin tähän on tuotu esiin kalenteria, kalenteritapahtumia, muistilappuja, tiedotteita, suosikkihaut ja viimeksi käytetyt, ja tämä työpöytä on näytössä kaikille. Se on määritetty, että kaikki pääsevät tähän työpöytään. Ja tämän työpöydän tarkoitus on se, että pystytään seuraamaan, että jos niin kuin kalenteritapahtumia, tiedotteita, niin kuin sisäistä viestintää, ja sitten myös pystytään nopeasti siirtymään järjestelmässä esimerkiksi viimeksi käytetyt widgetistä tai suosikkihaun widgetin kautta. Sitten täällä löytyy semmoinen työpöytä kuin oma raportit, niin voidaan rakentaa kaikille käyttäjille tämmöinen niin kuin oma työpöytä, missä sitten tuodaan raportteja, niin kuin henkilön raportteja. Niin tässä on tuotu esimerkiksi oma tuntisaldo, niin jos on saldolaskenta käytössä, niin voidaan hyödyntää tätä widgettiä. Henkilö pystyy itse seuraamaan tunnit laskutustyypeittäin, niin jos haluaa seurata, että mikä on se laskutustyyppi, mitä on käytetty tuntikirjauksissa, niin se data tuodaan tänne. Tässä on 2 kuvaajaa, niin henkilön käyttöaste sekä laskutusaste edelliseltä kuukaudelta. Täältä myös löytyy tämmöinen widgetti kuin hyväksyttämättömät tunnit, niin niitä pystytään seuraamaan. Ja sitten samalla tavalla kuin tuossa ensimmäisessä etusivulla on myös tämä viimeksi käytetyt, niin henkilö pystyy sitten sieltä nopeasti hyppäämään eri puolille järjestelmää. Sitten täältä löytyy työpöytä kuin hälytykset ja viestintä. Ja tämä työpöytä on rakennettu projektipäälliköille. Ja tässä työpöydällä löytyy sitten projekteihin liittyviä widgettejä. Esimerkiksi löytyy avoimet projektit, niin projektipäällikkö pääsee nopeasti tarkastamaan, että jos projekteista on jotain hälytyksiä. Ja sitten täältä pystytään suoraan hyppäämään siihen projektiin ja ottaa kantaa, että jos tarvitsee tehdä muutoksia. Löytyy myös projektihallinnan hälytykset widgetti, joka tuo sitten näkyviin, jos on näitä arvioita annettu ja esimerkiksi tunteja on kirjattu enemmän kuin se arvioitu määrä. Voidaan myös ajatella, että voidaan ottaa esiin projektiryhmän resurssointia, niin projektipäällikkö pystyy seuraamaan, että mikä on se kuormitus prosentteina työajasta projektiryhmältä. Täältä löytyy myös omat tehtävät ja tehtäväkooste. Niin tällä tavoin sitten projektipäällikkö pysyy ajan tasalla, että mitä pitää tehdä ja mihin tarvitsee reagoida projektien suhteen. Täältä löytyy myös myynnin työpöytä, jossa voidaan ottaa
widgetiksi esimerkiksi tarjoushälytykset, niin jos asetetaan näitä päivämäärätietoja tarjouksille, niin nousee sitten tämmöiset hälytykset tai notifikaatiot tähän widgettiin. Tässä on myös otettu mukaan oma tarjouskanta ja sitten löytyy myös koko yhtiön tarjouskanta, niin pystytään seurata sitä. Sitten näissä myynnillisissä tapahtumissa voidaan myös hyödyntää näissä widgeteissä, niin tässä on haluttu ottaa esiin widgetti, että kylmäsoitot vuoden alusta. Täältä löytyy myös johdon raportit, niin voidaan rakentaa raportointinäkymä johdolle, että ne pääsee sitten visuaalisesti tarkistamaan yrityksen tilannetta. Niin täällä löytyy laskutusennustetta, laskutusennuste liiketoiminta-alueittain, koko henkilöstön kuormitusta, koko yhtiön laskutusaste ja yhtiön keskituntihinta ja sitten sopimuslaskutuksen kehitystä. Tänne on myös tuotu sitten henkilöiden tuntisaldo ja laskutusaste per kuukausi. Viimeisenä täältä löytyy esimiehen työpöytä, niin jos on käytössä tämä esimies-alainen käsittely value frameissa, niin voidaan rakentaa tämmöinen työpöytä, että esimies pystyy tarkistamaan alaistensa tietoja. Niin tässä on myös otettu laskutusennusten mukaan laskutusastetta ja sitten myös henkilöiden tuntisaldo, että pystytään seuraamaan sitä. Tässä on myös hyväksymättömät tunnit ja matkalaskut ja sitten kuormitusta, niin pystytään seurata sitä niin kuin alaistensa tekemistä täällä value frameissa. Sitten siirrytään seuraavaksi siihen, että perustetaan ihan omat työpöydät. Ja oma työpöytä pystyy tai uusi työpöytä pystyy lisäämään tästä mustasta laatikosta lisää uusi työpöytä. Tästä avautuu ikkuna. Ja jos mennään tähän asetuksiin, niin pystytään nimeämään työpöydän uudelleen. Oletuksena se tulee nimellä custom, mutta voidaan laittaa vaikka milloin työpöytä. Näytettävä kuvake vaikuttaa siihen, että mikä symboli tässä työpöydälle tulee. Ja tässä pääkäyttäjille tulee tämmöinen valinta, että jos työpöytä on lukittu, tarkoittaen, että se on yleinen työpöytä, joka tulee kaikille näkyviin. Tämä lukittu valinta, kun sen valitsee, niin pystytään tästä valitsemaan sen käyttöoikeusryhmän, jolle halutaan, että tämä työpöytä näkyy. Lukituille työpöydälle tulee tämmöinen lukon kuva tässä vasemmassa kulmassa. Mutta nyt tehdään ihan oma työpöytä, niin tallennetaan ja mennäänpäs tänne widgetteihin valitsemaan niitä ennen kuin tallennetaan ja suljetaan. Niin nyt kun omaa työpöytää luodaan, niin voidaan miettiä, että halutaanko tehdä tämmöinen niin kuin kokonaisvaltainen työpöytä, missä löytyy kaikki tarvittavat raportit, vai halutaanko tehdä jotain tiettyä, että tuodaan vain tehtäviä, kalentereja tai vastaavaa. Mutta jos valitaan tästä ensin vaikkapa omat tehtävät ja avoimet projektit. Sen mukaan kun näitä widgettejä valitaan työpöydälle, niin tulee merkintä tähän, että yksi kappale löytyy täältä työpöydältä. Voidaan valita myös tästä raportti. Näin. Sitten tallennetaan ja suljetaan. Jokaisessa widgetissä löytyy tämä oma asetus ja se löytyy tästä rattaan kuvasta. Niin täältä pystytään sitten ottamaan kantaa, että minkälaista dataa halutaan näytettäväksi widgettiin. Niin tässä voidaan omat tehtävät widgetissä, niin voidaan valita ajankohtaiset tehtävät, tulevat tehtävät tai muut tehtävät, niin laitetaanpas tulevat tehtävät. Tässä voidaan ottaa kantaa siihen, että mikä korkeus halutaan widgetteihin. Tämä on oletus, tämä 310. Voidaan valita myös, että halutaanko kaikki
tulevat tehtävät ja tehtävän suppeat tiedot näin. Ja sitten järjestelmä alkaa hakea sitä dataa näille widgeteille. Jos sitten halutaan poistaa widgetit täältä omalta työpöydältä, niin ihan vaan ruksista täältä niin järjestelmä kysyy, että haluatko poistaa tämä ja sitten poistetaan. Widgetien järjestystä pystytään myös muuttamaan raahaamalla näin. Ja jos työpöytä halutaan poistaa, niin päästään täältä, jos mennään työpöydän kohdalle ja tästä rattaan kuvasta, niin pystytään täältä sitten poistamaan. Samasta valinnasta sitten päästään takaisin tähän näkymään, mistä pystytään sitten valitsemaan näitä widgettejä. Ja tosiaan näitä widgettejä, jotka otetaan tai tulee tänne näkyviin, niin riippuu ihan niistä käyttöoikeuksista, niin käyttöoikeuksien puitteissa pystytään lisäämään näitä ja valitsemaan näitä widgettejä omalle työpöydälle. Sitten seuraavaksi voidaan käydä läpi, että miten hallinnoidaan näitä yleisiä työpöytiä. Niin tosiaan pääkäyttäjät pystyvät lisäämään näitä yleisiä työpöytiä. Ja se valinta tuli tästä, kun luodaan se uusi työpöytä. Ja tästä tulee tämä lukittu valinta ja sitten valitaan, että mikä on se käyttöoikeusryhmä, jolla on pääsy tänne työpöydälle. Voidaan laittaa näin. Ja tallennetaan ja suljetaan. Niin tässä sitten tulee tämä lukon kuva vasemmassa alakulmassa työpöydässä, niin tarkoittaa, että se on lukittu työpöytä, niin ainoastaan pääkäyttäjät pystyvät sitä hallinnoimaan. Ja tosiaan widgettejä pystyttiin poistamaan tästä Raksin kuvasta ja näitä widgettejähän, kun löytyy näitä asetuksia, niin niitä pystyy rakentamaan tai siis lisäämään sama widgetti ja sitten määrittää se tarkastelunäkökulma niistä, että halutaanko jotain tiettyä vertausdataa mukaan vai ei. Voidaan mennä tähän myynnin työpöytään, niin tässä löytyy tämä widgetti kuin kylmäsoitot vuoden alusta. Niin tämä on siis widgetti, joka tuo näkyviin näitä myynnin tapahtumia. Ja voidaan sitten määrittää, että mitkä aktiviteetit ovat ne, jotka halutaan ottaa mukaan tänne widgettiin. Nyt tämä oli kylmäsoitot vuoden alusta, niin olen määrittänyt, että ensimmäinen yhteydenotto on se tapahtumalaji, jota otetaan mukaan tänne tarkasteluun. Mutta voitaisiin miettiä, että jos halutaan sitten seurata kaikkia myynnin tapahtumia, niin sitten voidaan vaan valita tästä useampi mukaan, niin sitten se tarkastelu vähän vaihtuu. Hyvä. Ja tosiaan widgeteistä päästään suoraan esimerkiksi hyppäämään eri paikoihin järjestelmään näistä viimeiseksi käytetyistä, niin pystytään suoraan sitten hyppäämään projektiin tai osaprojektiin, asiakkaisiin tai kontakteihin. Suosikkihausta päästään sitten vaikkapa suoraan hyppäämään johonkin tiettyyn raporttiin, mitä käytetään. Ja sitten pystytään myös kuittaamaan näitä tapahtumia tehdyksi, jos näin halutaan. Ja samalla tavalla, jos on tehtävät käytössä, niin pystytään tässä etusivulla sitten kuittaamaan, että tehtävät ovat jo tehty. Ja yhtenä vinkkinä vielä ennen kuin hypätään sitten kysymyksiin, niin jos ihmetyttää nyt tässä varsinkin vuoden alussa, että näihin widgetteihin tulee vähän
vanhaa tietoa, niin se saattaa johtua siitä, että pääkäyttäjä ei ole käynyt muuttamassa raporttien oletusaikaväliä tästä ylläpidosta. Niin voidaan tästä ylläpitovalikosta niin yleiset asetukset, niin täältä löytyy projektit ja osaprojektit kohdasta, raportointikohdasta, niin raporttien oletusaikaväli, niin kannattaa tarkastaa, että se on aina sitten se kuluva vuosi, niin se tuo virketteihin sitä oikeaa tietoa. Mutta tämä on kiteytettynä value framein etusivut, työpöydät ja widgetit, niin rohkaisen teitä nyt harjoittelemaan, tekemään näitä, kokeilemaan ja tarkistamaan, että miten nämä tai nämä eri asetukset ovat widgeteissä ja rakentakaa sitten omat työpöydät omaan value frameen. Onko jotain kysymyksiä tullut? Ei näy yhtään kysymystä ainakaan täällä chattiboxin puolella. Tarkistetaan. Voidaan odottaa hetki, että sen aikaa, jos naputtelette näitä kysymyksiä. Tässä on tullut kysymys, että miten saadaan raportteja mukaan widgetteihin. Niin tosiaan sieltä widgettivalintasta niin löytyy näitä widgettejä, josta sitten löytyy nämä tietyt raportit. Niin nyt tässä ei oltu määritetty suoraan, että mikä raportti oli kyseessä, mutta kannattaa käydä sieltä valintalistalta tarkistamassa, että mikäs widget haluaa ottaa käyttöön, ja sieltähän löytyy myös lyhyt kuvaus widgetistä ja minkälaista dataa sieltä saadaan. Tässä on tullut kysymys, että aiemmin oli käytössä työpöytä tai widgetti, jossa pystyy seuraamaan laskutusta asiakkaittain. Niin tässä nyt varmasti on kyse siitä kannattavuus-widgetistä. Se on päivityksen alla, mutta siitä tiedotetaan, että kun se on käytössä jälleen. Tässä on tullut sitten kysymys, että miten saadaan muistilaput näkyviin. Jos kyseistä widgettiä teillä
ei löydy sieltä listasta, niin voitte laittaa meidän tukeen viestiä, niin ne voi aktivoida sen teille näkyviin. Mutta kannattaa ensin käydä tarkistamassa sieltä widget-listauksesta, että löytyykö se siellä teillä jo valmiina. Sitten tälle on tullut kysymys, että itselläni on ilmeisesti oletuksena muutamia erilaisia työpöytiä. Voinko muuttaa, poistaa ne kaikki? Jos olet pääkäyttäjä, niin pääset muuttamaan näitä työpöytiä. Mutta jos ne on lukittuja työpöytiä, niin kannattaa ottaa huomioon, että tämähän sitten vaikuttaa myös kaikkiin muihinkin käyttäjiin. Että ei kannata poistaa kaikkia työpöytiä, että jos ne on rakennettu kaikille sitten näkyviin, että sitten poistaa ne tarpeettomat pois. Jos vahingossa on itse tehnyt näitä työpöytiä, niin ne saa sieltä toki henkilökohtaisia työpöytiä saa kyllä pois itse, kun käy sieltä työpöydän rattaan kuvasta klikkaamassa, niin siellä tulee se valinta, että poista työpöytä. Sitten on tullut kysymys, että meillä näkyy widgetit kohdassa pelkästään raportit, kohdassa 2 raporttia nimeltään keskituntihinta ja laskutusaste. Näihin, jos tiettyjä raporttia teille ei ole aktivoitu, niin voitte olla tukeen päin yhteydessä ja pyytää, että ne tarkistaa, että onko siellä jotain widgettejä, mitä voisi vielä aktivoida. Toki, jos ei ole pääkäyttäjä, niin sitten nämä widgetit tulee näkyviin käyttöoikeuksien puitteissa. Sitten seuraava kysymys, niin tässä on, että voiko jokainen lisätä myös omia työpöytiä, ja ne näkyvät pääkäyttäjän laittamien työpöytien lisäksi. Kyllä, pitää paikkansa. Niin vihreällä taustalla ja lukon kuvalla olevat työpöydät, niin ne ovat ne yleiset työpöydät, jotka pääkäyttäjät ovat lisänneet, ja sen lisäksi pystytte lisäämään näitä omia työpöytiä, jotka ovat henkilökohtaisia, niin kukaan muu ei niitä sitten pääse tarkastamaan. Sitten seuraava kysymys, niin minulla näkyy tällä hetkellä vain lukittuja työpöytiä. Olen pääkäyttäjä. Pääsenkö näkemään, onko muu henkilöstö tehnyt omia työpöytiä? Sitä et valitettavasti pääse tarkistamaan suoraan, että kaikki, jos luodaan niin kuin omat työpöydät, niin ne ovat henkilökohtaisia, niin niitä suoraan ei pääse tarkistamaan, että onko muut niitä tehnyt. No niin, tuleeko vielä jotain muita kysymyksiä mieleen? Jos ei muuta kysymyksiä tule mieleen, niin sitten minä kiitän. Ja muistakaa, että meidän Help-sivustoilla löytyy hyviä ohjeita näihin etusivuihin ja widgetteihin, niin sieltä kannattaa käydä kurkkaamassa. Ja tämä webinaarin tallenne lähetetään teille sitten myös sähköpostitse, niin pääsette sitten palaamaan siihen jälkeenpäin tarvittaessa. Niin kiitoksia ja hyvää jatkoa päivään teille kaikille.